Se on Vespa tässä, morjes. Viime live-lähetyksellä kävin läpi noita ET-uutisia ja siihen liittyen sitä, että Himalajalla oli ollut semmoinen kokous siellä vuoren sisällä, mihin oli kokoontunut galaktisia porukoita, näin kerrotaan. Ja siellä oli pidetty sitten kokous ja siinä oli käyty läpi muun muassa ihmiskunnan energiatasoa. Ja mä kerroin siitä. Siellä oli sanottu, että ihmiskunnan energiataso on hyvä. Ja tämä on nyt sitten joillekin ehkä ihan syystä herättänyt vähän mietintää, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa, että kuulostaa vähän, yli hatu menee ja kuulostaa vähän hörhöilyltä. Joo, se voi kuulostaa siltä ja ymmärrän, mäkin jos puhutaan energioista ja muuta, niin menee vähän silleen yli hatun, mutta jos luitte sen artikkelin ja, tai katsoitte sen videon, minkä mä olin tehnyt ja luitte sen artikkelin, mikä täällä äskeisellä sivuilla oli, niin siinä tarkennettiin kyllä, että mistä oli kyse, mistä energiasta puhutaan. Ja mä tuun tällä videolla nyt vielä tarkentaa sitä enemmän, että mitä nämä energiat ja taajuudet on, mitä sillä nyt tarkoittaa, onko täällä jotain tieteellistä oikeaa pohjaa vai onko tämä vaan sitten hörhöilyä. Lyhyt vastaus, on tieteellistä pohjaa, mutta mä käyn nyt läpi tällä videolla kokonaan kaikki, miten aivotaajuudet liittyy tähän, miten eri tunnetilat liittyy ja mitä meidän tieteessä tiedetään. Ja sitten kun puhutaan avaruusporukoista, niin ainahan voisi sitten, tai kun puhutaan avaruusporukoita, jotka on meitä tieteellisesti ja henkisesti edellä. Eli jos me oletetaan, että tämmöinen laji, että siellä on tämmöisiä lajeja nyt, niin se on se väite, mikä siellä on. Ja heillä olisi jotain teknologiaa ja ne mittaa sitten jotain juttua. Ja sitten joku sanoi, että no toi on hörhöily, koska meillä ei ole semmoista teknologiaa. Ja se on vähän sama kuin kivikouden ihminen sanoisi nähdessä älypuhelimen, että, tai kertoisi kaverille, että, se on, että näyttäisi jollekin kivikauden tyypille älypuhelimessa, menisi kertoa kavereille, että menee yli hatun, että toi, eihän tuommoista teknologiaa ole olemassa. Tiedätkö? Mä voin sanoa, että 99,99% tämän videon katsojista ei ole mitään hajoa, miten älypuhelin toimii, miten se tehdään ja muuta. Mulla ei ainakaan mitään hajoa, miten se oikeasti, niin kuin, että ne pikselit tulee siihen näyttöön ja mä voin scrollata ja siinä on niin paljon kaikkea. Softa ja se hardware ja kaikki. Niin se on se alkujuttu. Mutta tietysti mä ymmärrän sen, että okei, no sitten kun niillä on kaikkea teknologiaa, niin sitten ne voisi heittää mitä vaan tahansa väitteitä. Että okei, avaruusporukat nyt sitten on, joo, on tämmöisiä juttuja. Että voisi sanoa mitä vaan, että ne on taikureja ja kaikki on niin kuin magiaa. Okei? Mä ymmärrän sen näkökulman. Okei, joo. Elikkä, mutta onko tässä sitten jotain tieteellistä pohjaa meidän tieteessä, meidän ymmärryksessä, meidän teknologiassa, että me voitaisiin ymmärtää sitä, että maapallon energiataso on hyvä, että sitä pystyy mittaamaan ja pystyykö sitä mittaamaan. Niin tähän tällä videolla nyt sitten perehdytään. Mä näytän nopeasti, täällä on tämä Suomen Galaktisen liiton sivuilla tämä artikkeli. Tosiaan mä tänne vähän sitten kirjoittelin tästä, koska kaikki ei tykkää katsoa videoita, niin mä tein sitä artikkeleita. Ja aika hyvin, melkein 2000 katselukertaa kerännyt jo. Täällä on muuten vink vink, Suomen Galaktisen liiton jäsenyydet on alennuksessa jo pitkään aikaa ollut, joten nyt on hyvä hetki hankkia ne. Ja näin hyviä alennuksia ei pitkään aikaan tule. On 26. päivä joulukuuta jäsenyydet, toi jäsenalennus voimassa. Perusjäsenyydestä saa 33% alennusta ja kunniajäsenyydestä saa puolet. Eli nyt saa kunniajäsenyyden saa perusjäsenyyden hintaan. Eli se on 22 € 22 € vaan vuosi. Siihen kuuluu kaikki jäsenlehdet ja muut setit, mutta te tiedätte nämä hommat. Voitte tutkia enemmän, jos ette tiedä, niin menkää tänne jäsenyyskohtaan. Voitte täältä sitten selvitellä ihan itse. Kerron ehkä videon lopulla vielä, mutta semmoista. Ja niitä on muutamia jäsenhakemuksia taas tullut. Hieno homma ja teetä on mennyt paljon. Hieno homma. On paljon ollut kiireitä nyt noissa hommissa. On tosi kiitollinen siitä. On ollut vähän tekemistäkin sitten himas. Ja pääsee käymään ulkona viemään vähän postia ja niin edespäin. On kiva. Mutta tämmöinen galaktinen kokous pidettiin Himalajalla tosiaan. Ja siihen Elena Dananon lähde, joka on omin sanojensa mukaan Galaktisen federaation tietolähettiläs, maanlähettiläs, hän on siis ihminen itse, mutta hänen tietorekordi on aika, siis track rekordi on aika kova sanoisin. Hän on tehnyt erilaisia väitteitä, antanut erilaista tietoa, mistä sitten moni niistä tiedoista on myöhemmin sitten todettu paikkansa pitäväksi. Hän on antanut sellaista tietoa, mistä aikaisemmin ei ole tiedetty. Laitan sitten tuonne videon tietoihin myös tutkimuksen siitä. Ootas, mun pitää hakea se, mutta tänne sama. Siinä on muistaakseni joku parikymmentä Elenan väitettä, mitkä on aika yhtä korkealentoisia kuin ehkä tämä, mikä tuntuu, että on energiataso ja maapallo on noussut ja tälleen. Miten voiko niitä mukaan mitata, onko?
Yhtä korkealentoisia väitteitä, mitä Elena on sitten aikaisemmin antanut, mitkä sitten on ainakin 20 osoittautunut todeksi. Semmoisia väitteitä, mitä hän ei ole ottanut vai ostaa, vaan mitkä hän on itse sanonut ensimmäisenä. Näihin liittyy joo, mä etin sen sitten tonne, mutta täällä taitaa ollakin täällä Exopolitiikka-sivulla suomeksi siitä myös. Hieno, hieno. Täällä on hyvä artikkeli. Mä laitan tämän artikkelin sitten tähän. Nimittäin siellä on hänen Elena Dunnin, sillä on useampia tietolähteitä Galaktisesta Federaatiosta. Yksi on sitten tämmöinen Thorhan Eredion, joka on käsittääkseni taiketan plejadilainen. Kuitenkin ainakin 20 väitettä. Mä voin sanoa muutaman väittämään. En ihan ulkoa muista. Mä oon käynyt sen kyse analyysin läpi. Siellä on niitä, ja on nähnyt ne Elena alkuperäiset videot. Voin todentaa, että se aikalinja menee todellakin niin, että se sanoo lokakuun 20. päivä on tehnyt tyyli videon. Ja sitten lokakuun 27. päivä NASA julkaisee artikkelin, mikä liittyy Neptuniin. Nyt mä en muista, oliko se Neptunus vai Mars, kun siinä oli, se oli muutamiksikin planeetoista, ainakin kaksi tämmöistä planeettajuttua on varmennettu. Muistaakseni se oli Neptunus, mutta älkää nyt ottako kuvaitoko, katsokaa itse analyysi, se oli Neptunus tai Mars tai joku tämmöinen, mutta enää olin sanonut, tai sanoa, että siellä on nyt projekteja menossa, että siellä oli niitä porukoita käymässä, ja mä en muista, mitä ne teki, jotain tukikohtia siellä. Toinen liittyy niihinkin räjähdyksiin. Marsissa oli mitattu jotain räjähdyksiä, niin kuin maanjäristyksiä, mitä ei ole koskaan ennen ollut niin isoja. Ja Elena kertoi siitä just pari päivää ennen, että siellä aletaan projekteja, eli siellä tehdään räjähdyksiä, räjähdystöitä ja muita. Niin kaksi päivää, niin NASA kertoi, että siellä tapahtui räjähdyksiä. Toinen oli tämä Neptunus-juttu, muistaakseni oli sillä, että se lämpötila oli noussut. Mutta ennen kuin siitä tiedettiin, niin Elena kertoo, että se lämpötila nousee, tai se lämpötila on noussut. Ja sitten meni yli päivä kaksi, niin NASA on huomannut omissa mittauksissa, että se on noussut. Ja kun lähtee internetistä hakemaan, että kun joku Daily News oli tehnyt jutun siitä, että Neptunus oli se lämpötila noussut tai joku tämmöinen. Kun lähtee katsoa, että mikä se Daily Newsin lähde on, ja se menee sinne NASAan sitten. NASA on se alkuperäinen lähde siitä mittaustuloksesta, että se on lämmennyt, mikä sitten löytyy Daily News, eli sitten päästä. Siihen aika lähtee se, ja sitten kun sen päivämäärän katsoo, niin huomaa, että Elena Dunnan on tehnyt kaksi päivää ennen videon tästä. Miten hän olisi voinut tietää sen, ellei hänellä oikeasti olisi yhteistä ennen? Toi on semmoinen sattuma, että jos tuossa vaiheessa uskoo sattumaan, niin täytyy sanoa, että ei ole kauhean looginen ihminen. Ei ole kauhean yleistä, että jonkun planeetan lämpötila nousee huomattavasti ja siitä, että sit raportoidaan. Ehkä kerran 50 vuodesta jotain. Ja jos Elena Dunnan tekee sitten kahden päivän niin kuin viiveellä, kaksi päivää ennen videon ja kertoo siitä ja sitten se huomataan mittaustuloksissa, niin mikä sattuma? Sä voit laskea 300, jos sanotaan, että 50 vuoden sisällä tapahtuu tämmöisiä, tai sanotaan nyt, että kerran 10 vuodessa vaikka. Annetaan vähän siimaa. Kerran 10 vuodessa 365 kertaa 10. 3650. Eli kerran 3650 päivässä. Eli se on niinku yhden suhde 3000 noin se mahdollisuus. Että sä voit niinku arvioida sen, että okei, se tulee sitten pari päivän päästä niinku tapahtuu näin. Eli tuossa vaiheessa loogisesti täytyy sanoa, että Elena on oikeassa. Sitten kun katsoo vielä sitä lista analyysistä, niin siellä on monta juttua. Eli tämä siihen. Eli tämä tietolähde, joka kertoo tästä Himalajan kokouksesta, on luotettava. Jokainen voi sitä analyysiä itse tehdä, jokainen voi hänen videoita itse katsoa. Mä ymmärrän, että se on helpompaa henkisesti teilata ensi kädeltä joku informaatio. Okei, tämä on hörhöily, tämä on niinku, tää on huttua, ei tarvitse tutkia. Okei, ennakkoluulo ei ole tiedon värtti, oletus ei ole tiedon värtti. Se sitten, jos tutkii asioita, käy sitä eri lähteessä läpi, tutkailee taustoja, katsoo useamman videon samalta henkilöltä, sitten voi luoda jonkun totuteen, objektiivisen totuteen muodostuvan niin kuin, mielipiteen sitten siinä vaiheessa, mutta okei, ihmiset toimii, mä ymmärrän, ihmiset menee monesti tunteen mukaan ja asiat saattaa pelottaa ja niin edespäin ja menee ylihatu muutenkin, koska kyllä mullakin menee monesti ylihatu ja vielä pari vuotta sitten tämä olisi mennytkin ylihatu, mutta nyt mennään katsoa, mihin tämä sitten perustuu, nämä energiat ja muut. Eli tämä artikkelin väite oli se, että Himalajalla pidettiin Galaktisen Federaation kokous, johon osallistui useita lajeja sekä maanalaisten kaupunkien kuninkaallisia johtajia. 7 maanalaisesta kaupungista kautta kulttuurista. Ja
Se pidettiin Himalajan sijaitsevan vuoren sisällä marraskuun 23. päivä 2023. Siitä käsiteltiin muun muassa maapallon energia sekä tietoistasoa. Mikä tuo energiataso sitten on, niin täällä se kuvailtiin tarkemmin, että galaksit ja joukot tarkkailevat aikaan ihmiskunnan tietoisuus ja energiataso. Tämä energiataso on ihmiskunnan kollektiivinen tunnetaso. Eli sanotaan, että meillä on vaikka luokka, missä on 5 onnellista tyyppiä ja sitten on 5 surullista tyyppiä, näin niin kuin helposti jaettuna. Okei. Tai sanotaan, että siellä on 5 onnellista tyyppiä, 4 surullista tyyppiä ja 1 vihainen tyyppi. Okei, siinä on tietty, me voidaan sitten ymmärtää, että siellä on tietynlainen fiilis siellä. Ihan niin kuin loogisesti, siellä on tietynlainen fiilis. Niin voidaan antaa tietty pistetys, että onnellisuus on 10 ja sitten vihaa vaikka -10. Okei. Sitten voidaan laskea pisteytys. Okei, jos siellä on 9 onnellista ja 1 vihainen, totta kai siellä on silloin paljon onnellisempi se energia, yhteisenergia. Ja se vaikuttaa siihen vihaseen ja se vihainen henkilö leppuu helpommin, se lähtee läppiin mukaan ja muuta. Eli sillä tavalla se toimii. Se on se, mistä puhutaan. Eli ihan yksinkertaisesti, no okei, voidaanko sitten onnellisuustasoa mitata? Voidaanko mitata sitä energiatasoa? Voidaanko mitata energiteettisesti ihmisen tunnetiloja? Mä sanoisin, että voidaan. Ja katsotaan, mitä mieltä meidän, nyt ei puhuta avaruustyyppien kehittyvästä teknologiasta, mitä meidän tiede sanoo asian. No tämmöinen taulukko löytyy muun muassa, missä on niin kuin numeroitu sitten tunnetiloja. Tämä ei ole vielä mitään, niin kuin, tämä ei ole mikään kone, mikä mittaa tai mitään, mutta me voidaan itse tietää, sillä tavalla voidaan luokittaa kahteen päähän energiat. Eli toinen on avaava ja luova energia, ja toinen pää on sitten supistava ja tuhoava energia. Kun te tiedätte, että vihan kautta tulee paljon väkivaltaa, tapahtuu murhia ja muuta. Ihminen, joka on onnellinen, niin tuskin harvoin tappaa porukkaa, ellei jossain huumeessa tai jotain vahinkoja satu. Eli siitä jo me nähdään, että on tuhova ja luova. Ja kun tämä me nähdään, että alimmainen on tässä taulukossa, näitä on erilaisia, niin jotain voi ehkä vaihtaa paikkaa tässä, neutrality and courage. Miten ne sitten tulkitsee itsekin, mutta näin pääpiirteittäin tämä on hyvä taulukko siitä, että täällä on niinku rakkaus ja onnellisuus ja ilo ja rauha ja tämmöistä on täällä ylhäällä ja alhaalla sitten on häpeä ja tämmöistä. Esimerkiksi jos mietitään, että on todella onnellinen tyyppi ja se on todella itsevarma ja tälleen, niin se haluaisi tehdä musiikki, niin sehän lähtee tekemään. Sitä ei kiinnosta muiden mielipiteet, että sillä on todella hyvä fiilis ja se lähtee tekemään sitä juttua ja homma menee hyvin. Se on luova energia, se pystyy toteuttamaan itseään. Mutta jos sillä on häpeä, jos se on apaattinen, sillä on surua tai muita, jos se on kateellinen esimerkiksi tai jotain, kilt, nyt mä en muista mikä kilt oli suomeksi, mutta shame ainakin häpeä. Joka tapauksessa jos sillä on jotain esimerkiksi häpeä, niin se on todella niin kuin supistava tunne. Ei se lähde silloin musiikkia tekee, koska se häpeää itseään. Se ei välttämättä uskalla edes yksin tehdä kerrostalousmusiikkia, vähän jos saattaa naapurit kuulla siinä. Koska se häpeää, se on häpeä fiilis. Se on supistava fiilis, se on tuhova fiilis, se ei ole luova fiilis, se on vastakohta tästä. Eli tältä voimme nämä energiat voidaan, eli tunnetilat voidaan sitten. Ja mä mietin, kun mä julkaisin tuon artikkelin, niin ja tuon video-otsikon, niin mulla tuli se fiilis, että nyt joku jollain menee ylihatun. Mutta se on hyvä, koska nyt mä sain tehtyä sitten tästä tarkennettavan videon. Eli tässä puhutaan jo. Ja jos ette ole nähnyt sitä liveä, niin se liven lähetys löytyy sieltä mun kanavalta tosiaan, kun menette mun kanavalle ja otatte sieltä ne livet. Niin siellä on tosiaan sitten, kerron sitten tarkemmin tuosta, ja on avattu näitä maanalaisia beissejä, tämmöisiä tietovarastoja, Hall of Recordseja, ja arkistoja. Yksi on muun muassa Sphinxin alla. Siitä on kauan tiedetty. Niitä on muuallakin. Ja itse asiassa mun yksi tietolähde, mitä kutsutaan Bettaksi. Betta. Yksi avaruusporukka lähde, niin hän on varmistanut myös näistä. Hän on yhdessä projektissa ollut mukana katsomassa, kun siellä on tehty näihin liittyviä juttuja. Mä tuun siitä kertoa ehkä myöhemmin sitten. Siitä tuun kertoa sitä mun omasta tietolähteestä myöhemmin. Sain häneltä mielenkiintoista informaatiota, mikä liittyy tähän, tukee näitä storeja juttuja. Ja siitä sitten teen myöhemmin jonkinlaista videota ja luultavasti lisää kysyn häneltä paljon. Paljon on kysyttävää, mitä haluan häneltä kysyä, ja meillä on hyvä kontakti nyt, niin on siis ihan face to face tämmöinen
suora yhteys. Ei ole mikään kanavointiyhteys, ei ole mikään unen kautta yhteys, mutta tuun sitten kertoa sitten tarkemmin. Ja joo. Mä ymmärrän, että toikin menee jollekin yli hatun, että voiko olla, mutta siellä on porukka ollut Himalajalla, ja on paljon, ihmisillä on erilaisia kontakteja, jotkut näkee face to face näitä ja niin edespäin. Alex Collier on käy aluksissa ja niin edespäin ja niin edespäin. Mä nyt sitten valitaasti kuulun näihin hörhön joukkoon, että heittäkää niitä kiviä sitten tänne suuntaan, jos siltä tuntuu, mutta myönnän olevani hörhö ja uskon näihin, ja tuun sitten kertoa niistä. Mutta joo, mennään tähän tieteelliseen osuukseen nyt, että skeptikotkin saa sitten vähän informaatiota, ja jos ei näistä aikaisemmin tiennyt, niin nyt oppii sitten vähän lisää tarkemmin näistä. Okei, joo, tuossa oli se mun livekin sitten tuossa artikkelissa myös. Siinä oli myös muita tuosta alusjutusta sekä Medperestä on sitten myöhemmin teidän artikkeli myös. Eli, mutta tässä me nähdään myös sitten, tässä on jonkinlainen asteikko siitä, miten ihmiskehossa näkyy. Mä en tiedä, onko tämä niin kuin lämpöasteikko, mikä tämä on. Että tällä tavalla niin kuin näkyisi nämä. Onko tämä lämpökamralla mitattavissa asia? Sitä mä en tiedä, mutta täältä se niinku apot voisi näyttää. Tässä on jollekin, jos joku haluaa varmentaa tämän kuvan, niinku pystyykö, mistä tämä kuva on alkuperäisiä ja muuta. Mä en nyt kerran tuota taustoja, mutta tämä oli niinku osvittavaa antava tähän, koska mä näytän nyt semmoisia, mitkä pitää paikkansa myös. Tuossa oli toi sama toi, mutta... Eli puhutaan aivoaalloista. Niitähän me tutkitaan ja ollaan tutkittu. Eli elektromagnetografialla, eli puhutaan elektromagneettisista taajuuksista, elektromagneettisista värähtelystä, ja ne jaetaan niin kuin neljään eri luokkaan, eli gamma, beta, alfa ja teetta, eikö viisi ilmeisesti, niin yksi, kaksi, kolme, viisi, joo, viiteen eri luokkaan. Ja tosiaan sitten näissähän se yksi on se Mennäköhän nyt ihan oikeaan, mutta muistaakseni gamma on se meditatiivinen tila. Joo, se on siellä korkeammalla. Meditatiivinen tila ja sitten uni on täällä jossain ja sitten hypnoosi on jossain niin edespäin. Hereillä tietoisuus on jossain. Mutta se menee juuri näihin taajuusjuttuja ja muuta, että jos sä oot meditatiivisessa tilassa, niin silloin sä pääset semmoiseen rauhaan ja onnellisuuteen, mikä oli siellä siinä chartissa aika hyvin. Täällä on rauha ja onnellisuus. Meditoimalla pystyy pääsemään sinne rauhantilaan. Ja esimerkiksi jos on täällä vaikka surussa, meditoimalla saattaa päästä tänne niin kuin... Ne ei mene välttämättä suoraan, että sä täältä pelosta pomppaat vaikka haluun ja sieltä vihaan ja sitten ylpeyteen ja tälleen, vaan sä voit täältä pelosta pompata esimerkiksi neutraalisuuteen ja siitä sitten hyväksyntää ja niin edespäin. Että ne ei mene niin kuin suoraan, kun ne pomppaukset saattaa olla suurempia myös. Tämä on tämmöinen osvittavantava. Mutta joka tapauksessa, mitä mä olin sanomassa? Niin, kun sä meritoit, niin sä pääset näihin korkeampiin tiloihin, eli itse pystyy luomaan itsestään sitä omaa onnellisuustilaa myös. Siihen ei tarvita mitään ulkopuolista, voit itse itsestäsi luoda omaa onnellisuustilaa. Eli se tiedetään ihan näillä, näistä on ihan kirjoja ja tutkimuksia tehty, on niin kuin, tutkimuksia on paljon näistä, ja aivoaaltoja mitataan sitten ihan lääkäriasemoilla ja muilla, niin siihen tulee ne anturit päähän ja se nähdään koneelta, mitkä alueet aktivoituu ja nähdään, minkälainen se taajuus on. Eli niitä on myös mitattu sitten. Myös muun muassa monia munkkeja on sitten osallistunut näihin nähdy, että kyllä sitä onnellisuutta voidaan mitata. Rauhaa voidaan mitata, onnellisuutta voidaan mitata, normaali hereillä-olotilanne voidaan mitata, stressiä voidaan mitata, unitilaa voidaan mitata. Eli kaikilla on oma taajuutensa, mikä nähdään koneelta. Eli tässä on niinku gammataajuuteen 32-100 on niin kuin jaettu tiettyihin alueisiin, että tässä on tämmöinen fokusoitunut, laajentunut tietoisuus. Beta-tasolla on tämmöinen hereillä olo, alertness, concentration, keskittyneisyys, kognitio. Alfas on sitten rauhoittuneisuus, visualisointi, luominen. Teta-tasolla on meditaatio, intuitio, memory. Okei, nämä nyt menee vähän eri tavalla kuin jossain muussa ja tulee eri tavalla. Elikkä Delta Savage Healing Sleep on täällä sitten deltassa. Okei, nämä voidaan, tämä on vielä vähän uutta tiedettä meille, koska näitä eri porukat jakaa näitä vähän eri tavalla. Mutta niitä voidaan jakaa ja niitä voidaan mitata kyllä eri, niitä löytyy. Täällä on sitten suomeksi kanssa. Mä laitan tästä sitten linkin tonne. On erityyppisiä aivoaaltoja, kyllä. Eli me puhutaan taajuudesta ja energiasta, niin
Puhutaan aivoaalloista. Se oli se homma siinä lyhyesti sanottuna. Kyllä meidän tietää näistä juttuja. Niin. Eli ihminen, kenellä on mielenterveysongelmia, oppimisvaikeuksia, niin hänelle esiintyy vähemmän kuin puolet tavanomaisesta gamma-aaltojen aktiivisuustasosta. Eli silloin paljon vähemmän noita taajuuksia. Eli se on niin kuin alemmassa värähtelytaajuudessa. Eli me tiedetään, että negatiiviset taajuudet on alempaa värähtelytaajuutta, positiiviset on korkeampaa värähtelytaajuutta. Se näkyy sitten taajuus, eli matalempi taajuus on näin, ja korkeampi taajuus on, että siinä tulee enemmän tätä. Eli tässä näkyy, mitä magneettiaivokuvauksissa sit nähdään niitä, mitkä alueet on aktivoituneena. Niin niitä myös sitten tarkkaan, että kuinka aktivoituneena joku alue on. Eli kuinka paljon se tuottaa magnetismia. Koska onkohan tämä sitten myös magnetismilla kuvattu vai onko tämä lämpökameralla, en tiedä. Mutta pointti on siinä, että kun niitä kuvataan sitten, niin siellä nähdään niitä, että mitkä on aktivoituneena, eli mitkä tuottaa enemmän sitten taajuutta ja niin edespäin. Ja niistä voidaan tulkita erilaisia juttuja sitten. Eli eri aivoalueilla on eri tehtäviä, niin kuin tiedämme. Ja tässä on sitten taajuudesta Wikipediassa kerrottu tarkemmin. Sähkösignaalia voidaan sähkösignaalitaajuutta voidaan mitata, magneettista taajuutta voidaan mitata, erilaisia juttuja. Energiaa, puhumme energiasta ja taajuudesta. Okei, sitten muun muassa tämä Masaru Emoto on tehnyt tutkimuksia. Miten tunnetilat, hänellä on muuten hyvä, kun tuo Emoto on se sukunimi, niin se Emotion on vähän sama. Niin hän on tehnyt tutkimuksia alun perin siitä, että vedellä niin kuin vaikuttaisi oleva muisti, ja sitä on tukenut monet eri muutkin tutkimukset, että vedellä olisi jonkinlainen muisti. Ja siitä oli hyvä luento hengen tiedonmessuilla siitä, niistä niin kuin minkälaista tutkimustietoa löytyy. Emotonista vain yksi. Hän teki tämmöisiä kokeita tosiaan, että hän jäädytti, hän puhui aluksi vedelle, lähetti tunteita niille, eli puhui jollekin, että olet ruma, olet huono ja niin kuin oli tosi vihainen tällainen. Toiselle sanoi, rakastan sinua, olet kaunis, olet ihana. Eli oli kaksi eri vesilasia ja sitten hän jäädytti niitä ja niille tuli erilaisia juttuja. Ja ne, millä oli oltu lähetetty hyvää energiaa, niin ne oli tosi symmetrisiä ja kauniita ne kuviot, kuten tuossa näkyy rauha. Tässä näkyy rakkaus ja gratitude. Tässä näkyy paha. Tässä näkyy kiitos ja tässä näkyy, että ällötät minua. Eli tämmöisiä, eli meidän niin kuin, mehän ollaan 70% vettä vielä myös. Ja meihin hän vaikuttaa. Me tiedetään, että ihmisten sanat vaikuttaa. Jos joku sanoo, että olet ruma, niin siinä on ihan eri taajuus. Se aiheuttaa sinulle erilaista tunnetilaa kuin sen, että olet kaunis. Olet muuten todella ihana. Ihanaa, että katsotte lähetystä. Mahtavaa. Niin niistä tulee erilainen tunnetila. Eli erilainen taajuus. Ja me pystytään luomaan itse niitä ja lähettämään niitä. Ja me vastaanotetaan. Me ollaan myös vastaanottimia, koska me ollaan vettä. Vesi on se, mikä on se yhteys siihen tunnetilaan fyysisesti. Ja sitten näitä emototutkimuksia muut on sitten vertaisarvioinut ja tehnyt samoja kokeita itse, ja on tullut aika lailla samoihin tuloksiin. Että symmetrisimpiä tulee niistä, mitkä on niin kuin positiivisesti käsiteltyjä. Ja sitten niitä on kokeiltu myös sitten musiikilla ja muuta. Tää sitten löytyy tutkimuksia tosiaan aivoaalloista. Eli miten aivoaallot on yhteydessä tunteisiin. Niistä on analyysiä tehty, ja tässä on sitten vähän, tässä sanottiin muistaakseni, että niin tässä nyt on löydetty, että ihmisten aivot tuottaa noi tunteet, mutta aivot on ehkä enemmän sellainen radio, mutta joo, mennä siihen sen enempää. Sanotaan kuitenkin aivojen analyysin, niiden taajuuksien ja tunteiden se on vähän niin kuin over the analysis of brain wave emotion improves the difficulty of analysis because of complexity of emotion. Joo, tällaista. Mä en nyt ihan saa tuosta kiinni, mitä tuossa sanotaan, mutta
Eli aivoaaltojen analyysi lisää vaikeutta analysoida. Lisää analyysin vaikeutta, koska ihmisten tunteet on niin komplekseja, eli monimuotoisia. Joo, aivan joo. No, niin. Sitä on vähän, siis että on, analyysi on... Niin näiden taajuuksien, ihmisten, aivotaajuuksien ja tunteiden analysointi on vaikeaa, koska ihmisten se lisää sitä vaikeutta, että niitä tutkitaan käytännössä se, että ihminen on tietoinen, että häntä tutkitaan, se ei välttämättä halua kertoa, että hän on häpeissään. Se saattaa olla sellainen tunne, mitä hän piilottaa itsessään. Ja saattaa sanoa jonkun toisen tunteen nimen esimerkiksi, tai saattaa sanoa, että ihan ok fiilis, niin silloin se antaa harhakuvaa sit siihen laitteistoon, että pitäisikö kalibroida laitteisto paremmin kuin tämä, nyt näyttää häpeätä. Ei, kun mulla on ihan ok, tiedätkö? Mutta joo, tämä on se homma. Mutta joo. Näistä löytyy kyllä useita tutkimuksia. Tässä olisi yksi, mä nyt en varmaan tässä tylsitytä teitä sen enempää, mutta niitä löytyy, kun pistää ihan Human Emotion Brainwaves tonne tai sitten jotain sen tyylistä hakuun, niin kyllä niitä löytyy. Ja täällä on se Elena Dananin analyysistä on sitten tarkemmin se itse analyysi. No. Useita kohtia sitten, mutta mä en tiedä, onko tämä sitten enkusta käännetty suoraan suomeksi, mutta joo, täällä on sitten aluksi lista niistä väitteistä. Ja nämä vuodet 2022, tämän vuoden väitteet, varmaan niistä tulos, onkohan niitä lisätty sinne, mutta siihen ei kukia lisää. Mutta joo, sitten tässä on sitten käyty läpi nää, että jos ne kiinnostaa ne todisteet, niin niitä on kyllä vahvasti täällä, mä oon käynyt noin läpi, niin mä nyt en käy niitä tässä sen enempää tässä teille. Tämä ehkä videon pituus riitti tähän. Jos kiinnostaa se jäsenyys, niin siellä on tosiaan nyt vieläkin täällä puoleen hintaan kunnianjäsenyys ja 33% alennus on perusjäsenyydestä. Ei jäsenille sitten tuolla artikkelit ja uutiset on ilmaisia myös, että jos ei ole jäsen, niin ei tarvitse olla välttämättä. Jäsenet saa kaikki aikaisemmin ilmestyneet jäsenlehdet, ne tulee e-lehtimuodossa, e-lehtimuodossa tulee, eli lukulinkki tulee, missä pystyy lukemaan, ja sitten saa PDF-nä, jos haluaa ladata sen koneelle. Kolme aikaisempaa sit saa tosiaan jäsen, ja sitten niin kunniajäsen kuin perusjäsenkin. Ja sitten tässä vuoden lopussa ilmestyy neljäs, eli nyt on hyvä aika sitten liittyä jäseneksi. Se on jäsenyys on voimassa 365 päivää. Eli aloituksesta sitten seuraavan vuoden samaan päivään. Eli tällaista. No, mitä ero on kunniajäsenyydellä, niin siinä on se, että sitten siihen saa kanavoituja äänitteitä ja videoita ja muuta eksklusiivista materiaalia. Tämä Mediahode 3 on sitten. Siihen kuuluu myös tämmöinen kanavointiopas, mikä on kuuluu kunniajäsenille. Eli nämä eksklusiiviset kanavoinnit ja unet ja kanavointiopas osaan. Silloin kun joskus innostuin kanavoimaan, se on aina satunnaista. Silloin kun mulla on ne energiat. Silloin kun se fiilis on, että se onnistuu, niin sitten mä teen sitä. Eli mä en ole sille, että joo, että okei, mä teen vaan kanavointia, tiedäksä. Mä teen sitä silloin, kun se on puhdasta ja se homma toimii. Niin tuolla on niitä, ja ne on aika ajattomia viestejä. Siellä on aika hyvä informaatio. Ja nämä on sitten kunniajäsenille tosiaan Merihuone 3. Merihuone 2 on perusjäsenille ja sitten kunniajäsenille molemmille. Täällä on myös tämmöistä bonusmateriaalisettiä muutamista luennoista, mitä on vetänyt, niin niihin liittyvää sitten bonusmateriaalia tuolla, mitä ei muualta löydy. Ja Super Acknowledge, täällä on sitten videoita, mitä mä oon kerännyt tuonne sen soittolista. Ilmaiseksi tulee mukaan tämä. Joo, eli semmoista. Ei tässä sen enempää. Teitäkin löytyy sitten. Tiedätte homman nimen, tiedätte mistä sitä saa ja tiedätte millaista se on. Jos ette tiedä, niin voi harmi. Olette tippunut kelkasta. Vielä kerkeä jouluksi tilaamaan nimittäin. Hienosti nimittäin 17. päivä siinä yöllä pitää viimeistään sitten tilalla, jos meinaa saada. Vuotos, miten se meni? Joo, no mieluummin siinä illalla 17. päivä tilaa, kun 18. päivä pitää olla postissa jo, että kerkeä jouluksi. Niin yrtti tätä löytyy ja hieno homma. Ja on hyvin tullut tilaksi, on ollut aika kiirettä tässä. Kiitos kaikille, ketkä on liittynyt jäseneksi ja tilannut teitä ja muuta. Olette mahtavia. On paljon projekteja, mihin niitä voisi sitten Galaktisen liiton toimintaa laittaa sitä rahaa. Ja niin edespäin. Ehkä jotain musiikkisysteemeitä, prompteri.
Jotain. Mä voin vielä katsoa, nyt tulee jotain häpeän tunteita pintaan, mitä pitäisi puhdistaa. Se on vaan jännä, kun tulee uusia asioita ja sitten kun tuleekin, niin kuin, että onkin tiedäksä energiaa tehdä. Rahahan on myös energian niin kuin symboli. Eli se kuvaa energiaan kiertoa. Jos sulla on paljon rahaa, sä voit tehdä enemmän asioita. Jos sulla on vähän rahaa, sä voit tehdä vähemmän asioita. Niin kannattaa olla hyvä suhde myös rahaan. Ja siinä on tietysti jokaisella vähän tekemistä. Suomalaiset tykkäällä on niin nöyriä ja muuta. Mutta kiitos teille. Ja näin tulevilla videoilla tuossa pari videoa, mitä YouTube suosittelee. Toinen on muun muassa se live siitä. Jälkinautus sitä livestä, missä käytiin kokousta läpi. Ja sitten siinä oli muitakin juttuja, avaruusteemaisia juttuja. Katsottiin yhdessä myös UFO-videoita, analysoitiin niitä, niin suosittelen katsomaan sen, jos et ole nähnyt. Nähdään tulevilla videolla. Vespa kuittaa kanavan kisaa tilata ja jakaa video eteenpäin. Se on morjes.